Konnichiwa, veljet ja sisaret. Mun nimi on Jose Ahonen, mä olen taikuri täältä Tampereelta ja istun tässä legendaarissa, mutta nyt uusitussa ravintola Kaijakassa. Ja ajattelin esittää teille pienen haasteen. Haasteeseen tarvitaan 3 lasia ja 1 seteli. Haaste kuuluu seuraavasti. Kuinka saada yksi näistä laseista pysymään 2 lasin välissä ilman, että tämä lasi koskettaa kumpaakaan näistä laseista tai että tätä lasia pidetään kiinni. Apuna tässä tehtävässä saat käyttää 50 € seteliä. Jos oma järki ei tällä kertaa riitä ratkaisemaan tätä arvoitusta, mene Facebookiin, etsi sieltä Kaijakan fanisivut, tykkää sieltä ja sieltä löytyy video, jossa mä kerron vastauksen tähän temppuun. Kiitoksia. Palataan.